Mitä jäi sanomatta? No se jäi sanomatta, että vaikka tässä puhuttiin tälleen vähän kriittiseen sävyyn euroviisuista, niin euroviisutapahtumahan sinänsä on niin iso onnellisten ihmisten ja rakkauden juhla, että kyllä mä suon sen Azerbaidžanillekin ja kaikille näille hankalille valtioille, että kyllä niin kuin kaikkien pitää saada kokea se kahden viikon hurmos, koska kyllä se tekee tästä maailmasta paremman. Hei, mä haluan kysyä itse asiassa sen kysymyksen, että voisiko käydä niin, että nämä suuret fanit, jotka matkustaa vuodesta matkustaa vuodesta toiseen euroviisujen perässä, niin joskus hylkäisi euroviisut, jos jotain ikävää tapahtuu jossakin. Totta kai, siis totta kai. Siis telkkaristahan näkee oikein kivasti kisat, että ilman muuta. Ilman muuta. Että kyllä mä sitä oon tässä nyt miettinyt, että pitääkö jotain todella tapahtua ennen kuin tämä fanikulttuuri muuttuu. Ja se olisi ihan karseeta, koska siis Euroviisun fanithan sinänsä on siinä mielessä ihmiskunnan valioluokkaa, että nehän tekee tästä maailmasta vaan paremman. Koska ne ei ole ikäviä, ne ei sodi, ne ei tapa ketään.